Mistä tietää, pitääkö tai kannattaako nettisivut uudistaa? Mä kerron tällä videolla 3 semmoista syytä, mihin mun asiakkaat on tyypillisesti herännyt, kun he haluaa lähteä verkkosivuja uudistamaan. Hyvin tyypillisesti ne syyt tai herätteet tulee kilpailijoista. Eli kun huomataan, että se kilpailijoiden nettisivu löytyy Googlesta paremmin, niille itselle tärkeillä hakusanoilla, kilpailijoilla saattaa olla nopeampi, helpommin käytettävissä oleva nettisivusto tai saavutettavuus on parempi ja siitä tulee sitä palautetta mahdollisesti jopa asiakkaiden toimesta. Ja yksi semmoinen hyvin tyypillinen syy, mikä ei sinänsä pohjaudu varsinaisesti mihinkään rationaalisiin faktoihin niin sanotusti, niin on se, että ihan vaan huomataan, että kilpailijat on uudistanut nettisivuunsa. Ja totta kaihan se, että jos sun nettisivut on tehty sanotaan 2010-luvulla, kilpailijat teettää nyt asiantuntevalla designerilla ja tekijällä uudet sivut, niin on hyvin todennäköisempää, että vaikka siellä ei mitään eurossa mitattavaa parempaa olisikaan, niin se on paljon nätimpi se saitti.